Joo, tässä taas. Ranska on jonkin verran tukenut Ukraina ja yksi mahdollisuus, jota se on väläytellyt, että se lähettää joukkoja Ukrainaan. Eli tässä olisi melkoinen muutos tähän nykyiseen tilanteeseen. Se lähettää niitä Caesar-tykistöä sinne ja ammuksia kai pyrkii lähettämään, niin ne on merkittävä voima taistelukentään. Mutta nyt hieman pohditaan, että onko Ranska tosissaan. Voi ollakin. Tietenkin, jos Ranska lähettää joukkoja Ukrainaan, merkittävä suunnanmuutos ja moni maa rupeaa katsomaan, että pitäisiköhän meidänkin osallistua tähän sinänsä. Tietenkin Ranskan joukot on luultavasti ensin niin kuin koulutus kautta huoltojoukkoja sinänsä, että ne korjaa niin kuin välineistöä, eikä mitä Ranska on antanut tai osaa tai muita vastaavaa ja kouluttaa ehkä sotilaita. Mutta luultavammin se on myös tarkkailemassa. Me ollaan nähty ensimmäinen niin kuin näytös uudesta tavasta käydä sotaa, drooni- ja lennokkisota. Meillä oli pientä ensimakua jo aiemmin. Eli tässä voi olla, että Ranska haluaa katsoa, että miten tätä uutta sotaa käydään. Ensimmäinen maailmansota, sen ensimmäinen oppitunti käytti Yhdysvaltain sisällissodassa. Silloin eurooppalaiset kävi katsomassa, että mitä siellä tapahtuu. No, ensimmäisen maailmansodan verilöyly näytti, että välttämättä mitään ei ehkä opittu ihan suoraan. Ja samoin sitten toinen maailmansota, että jotain opittiin ensimmäisestä, taktiikka ja strategia ja kalusto ja koulutus, kaikki muu muuttui. Ja sitten tuli erilaista. Ja nyt on uusi muutos käynnissä. Voi olla, että Ranska katsoi, että jos oikeasti on sota tulossa Venäjää vastaan, sinänsä emme jouduta. Ehkä on parempi oppia, miten tätä ehkä tekoälyn ohjaamaa droonisotaa käydään. Tästä voi tehdä monia päätöksiä ja muita on hyödyllisempää oppia se nyt, kun tosipaikan tullen sitten on vähän kiire ja sitten tulee varmasti verisiä virheitä. Eli oppimaksu on parempi käydä nyt, varsinkin kun se tehdään ukrainalaisten verellä sinänsä. Mutta ehkä Ranska on tässä menossa jo sinne päin sinänsä. Että jos se lähettää omat joukot, niin no, siinä tapauksessa sanotaan, hyvä juttu sinänsä. Varsinkin kaikki Itä-Euroopan maat, Suomikin ja muu katsoivat, että hei, Ranska on Länsi-Euroopan maa, joka pyrkii aktiivisesti ottamaan osaa tähän sotaan sinänsä, niin kuin Venäjää vastaan. Eli tässä on merkittävä muutos, joka on ehkä tapahtumassa. Tietenkin voihan olla, ettei siellä tapahdukaan mitään, että Ranska ei lähetä sitä, mutta tässä on kyllä se tilanne, että meidän täytyy oppia, jolla tavalla tämä uusi sodankäyntitapa tapahtuu. Lennokit ja droonit muuttaa maailmaa tässä tapauksessa hyvässä, pahassa ja rumassa. Ja sodassa, joo, me nähdään, miten tämä ensimmäiset aalto on tapahtunut. Ja tämä on vain ensimmäiset kokeilut tässä pienellä mittakaavalla. Espanjan sisällissota oli esimerkiksi toisen maailmansodan ensinäytö. Sillä käytettiin kaikenlaisia taktiikoita ja muita vastaavaa, jotka sitten tuli toisessa maailmansodassa esiin. Ehkä Ukrainan sota on ensinäytös, no, kolmannelle maailmansodalle. Se olisi karua, jos niin tapahtuu, mutta ehkä on hyvä oppia siitä. Ranska voi olla niin kuin tässä, että hei, ehkä meidän kannattaa vähän käydä siellä ja katsoa, mitä on tekeillä. Olisi hyödyllisempää maksaa se oppiraha nyt, kuin sitten todellisuudessa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Jos Ranska lähettää joukkoja, niin pitäisikö Suomenkin ruveta harkitsemaan asiaa? Tässä kaikki. Jatko.